Koski, Mattila, Kiviranta, Kettumäki, Piakkala, Väre ja Helminen. Kuka on seniorimestari 2024 ja kova on lähetään todella tasaista monia. Mattila turpaa kärkipaikan ensimmäisen Saapillaan. Jo
Senioreiden voittaja, seniorimestari vuonna 2024, Juha-Pekka Mattila, Kokemäen urheiluautoilijat ja Tapo Järvi Fia. Toinen Pasi Piakkala, Someron urheiluautoilijat, Pimu Racing Fiat. Kolmas on Marko Kettumäki, Oriveden seudun urheiluautoilijat, Retu Racing Fiat. Neljäs Jari Helminen, Lammin urheiluautoilijat, Jussin Saab. Viides Pasi Koski, jakaa moottorimiehet Joe Fiat. Kuudes Sami Väre, Two Team, SVU Oy, Fiude. Ja seitsemäs Mikko Kiviranta, Lempäälän urheiluautolet, Putkiliikennuora Opel. Kahdeksas Kimmo Mäkinen, Hausjärven urheiluautolet, Autopeltikorjaamo VV. Yhdeksäs Anssi Ahola, Lopen urheiluautolet, Punaportti Fiat. Kymmenes Esa-Matti Kihlström, Hämeenkyrön urheiluautolet, kuljetus Ekky Opel. Ja 12 Petri Kannasoja, Valkeakosken Toijalan seudun urheiluautolet, Välkkilän Voima Opel.